Kouvola on kaupunki, jossa maaseutu on aivan lähellä. Meillä olisi mahdollisuus hyödyntää tätä. Mediassa kaupunki ja maaseutu usein laitetaan vastakkain. Voisiko Kouvola olla se esimerkillinen kaupunki, joka näyttää, miten maaseutu ja kaupunki tulevat toimeen yhdessä? Kaupunki ja maaseutu tarvitsevat toinen toistaan. Maaseutu tuottaa meidän peruselintarvikkeita ja varmistavat, että voimme olla omavaraisia. Kaupungissa taas on usein meidän innovatiiviset keskukset. Ja kaupungin kautta viemme ja markkinoidaan tuotteemme, samalla kun viedään ne ihan ulkomaille asti. Olen Lailo Uljas ja olen ehdolla keskustan listoilla kunnallisvaaleissa tänä keväänä 2021 Kouvolassa. Olen yrittäjä, suurperheen äiti ja koulutukseltaan olen valtiotieteiden maisteri. Puolisoni Antti on tehnyt pitkän uran upseerina ja olemme olleet naimisissa 21 vuotta. Olen 41-vuotias ja olen syntynyt Yhdysvalloissa, Minneapolisessa, Minnesotan osavaltiossa. Olen käynyt Yhdysvalloissa kaikki peruskoulut sekä osa yliopiston opinnot tehnyt siellä, ennen kuin muutin Suomeen. Olen syntynyt leipurin sukuun. Vuoletin leipomo perustettiin noin 75 vuotta sitten. Aloitin työnteko nuorena tyttönä. Yrittäjän veri virtaa voimakkaasti minussa. Itse asiassa Vuoletin veljekset lähtivät Vuolteen kylältä 1880-luvulta Amerikkaan etsimään parempaa elämää. Ja suomen kielen olen oppinut äidiltäni. Meidän perhe on asunut 17 vuotta Kouvolassa. Ihan vasta teimme 9 kuukauden opintomatka maaseudulle. Keski-Pohjanmaalle maitotilalle, jossa harjoittelimme maitotilan elämää ja arkea. Saimme kokea, mitkä ne ilot ja haasteet maatilaa yrittämisessä ovat. Kymenlaakso kutsui meidät takaisin ja innolla olen kuntavaaleissa mukana. Meillä on Kouvolassa monenlaisia lapsia. Heillä on kaikilla omanlaiset lahjansa ja haasteensa. Olen itsekin äitinä joutunut etsimään lapsille tukitoimia. Ja olen monesti ajatellut, että ehkä yksi tärkeä asia tässä on se, että vanhemmat, lapset ja kaikki ne aikuiset, eli opettajat ja virkamiehet, me kaikki toimisimme samalla puolella, samalla tiimillä. Meillä on Kouvolassa erittäin ammattitaitoisia opettajia. Otetaan heidät mukaan tähän. Toimitaan kaikki yhdessä. Saadaan lapsille se paras tulevaisuus. Yksi olennainen asia silloin, kun puhutaan lapsista ja nuorista, on koulut ja kouluverkosto, ja erityisesti nyt korona-aikana. Jos nuorille ei ole tarjolla koulupaikkoja, he helposti lähtevät muualle. Nuori, joka joutuu lähtemään muualle koulun tai työn perässä, rakentaa identiteetinsä siellä, ei täällä. Huolehditaan, että jatkossakin nuorilla olisi mahdollisuus käydä koulua ja tehdä töitä Kouvolassa. Kouvolalla on pitkä historia. Kouvolan kylä sijaitsi Kymijoen rantamilla jo 1400-luvun puolivälistä lähtien. Rautatie on ollut Kouvolalle merkittävä tekijä jo yli 100 vuoden ajan. Jo vuonna 1875 Kouvola sai oman rautatieasemansa. Rautatietoiminnan kehittyessä se toi mukanaan rautatien työntekijöitä ja mahdollisti kaikenlaista yritys- ja teollisuustoimintaa. On aina merkityksellistä, kun alueelle saadaan uusia osaajia. Usein he myös tuovat mukanaan perheensä. Perheiden myötä seudun elinvoima kasvaa. Tarvitaan kouluja, opettajia, kauppoja ja monia muitakin palveluita. Tämän ansiosta Kouvola kasvoi nopeasti ja pian Kouvolassa olikin Suomen toiseksi suurin ratapiha. Olemme jälleen risteyskohdassa. Vanha ratapiha ei tyydytä nykyisiä tarpeita.
ja joudumme käännyttämään uusia asiakkaita pois. Kouvolassa on käyty paljon keskustelua, miten saamme muuttotappion käännettyä voitoksi. Jos emme toimi ja käytä meille olevia mahdollisuuksia, jäämme sivuraiteille ihan kirjaimellisesti. Yritystoimintaa täytyy aina kannustaa, mutta sitä täytyy tehdä kestävän kehityksen periaatteella. Vastuullisesti, kunnioittaen meidän ympäristöä, viljellen ja varjellen. Kouvolassa meillä on erittäin kaunis ympäristö. On inspiroivaa kävellä luonnossa ja valokuvata. Minkälaisessa ympäristössä haluamme vanheta? Ja minkälaisen ympäristön haluamme jättää meidän lapsillemme? Annetaan vanhuksille arvokas arki. He ovat tehneet pitkän työn yhteiskuntamme eteen. Ja rakennetaan yhdessä parempi huominen meidän lapsiamme varten. Mielellään kuulisin sinunkin ajatuksia. Tulisitko meidän mukaan tekemään parempi Kouvola? Ota rohkeasti yhteyttä. Nettisivultani lailouljas.com löydät yhteistiedot.